Tälle kaikille mun nimellä vaikuttaa robotaansa tällaista unboxausvideota, eli unboxana tämmönen Razer Kraken tämmönen kulkee, ja mä nopeutan tän kun mä avaan tän. No niin, VR back. Saadaan tää tästä alle. Nyt ne on tässä ja nyt laitetaan ne koneeseen. Ne on tässä ja testataanpa mikkiä nyt, että mä nyt rekordaan nyt tänne miltään mikkikohan. Eli mulla on tää mikki tällä hetkellä käytössä. Niin sanokaa mielipide, että miten niinku hyvä äänenlaatu tässä on, koska mä haluan tietää, koska hän itse tiedä, että kuuluuko näistä hyvin. Tällä hetkellä mä katson tätä videosta itse. Ja niin. Joo. Mennään siihen Gaming Setupin pariin, eli tää on niinku Gaming Setup ja unboxausvideo. Eli mennään siihen Gaming Setupin pariin. Eli joo, nyt ollaan täällä Gaming Setupin. Eli tossa on toi laatikko, mikä vähän äsken avasin. Okei, joo. Eli tässä on nämä mun kulkeet. Nämä on nämä Razer Kraken kulkeet. Mä laitan kaikista jutuista linkin tonne deski, jos mä löydän. Tästä näytöstä en löydä, ehkä tästä koneesta en löydä, mutta joo. Näyttö on joku Acerin tämmönen. Se on oikeastaan tän kokoinen. Jos katsoo noin. Joo. Sitten mulla on tämmöset, onks nää Creativen kajarit. Nää ei oo mitkään hyvät, mutta kyllä näistä kuluu. Joo, tuolla on toinenkin tuolla. Ja tässä on mun hiiri. SteelSeries Rival 100, ko tää oli. Joo, SteelSeries Rival 100 hiiri. Ja sitten tässä on mun näppäimistö ADX Firefight. Joo, ADX Firefightin näppäimistö. Eli mä laitan sitten tästä ainakin linkin toi deskiin, koska mulla on tänne. Tässä on tämmönen johto tässä kulkeessa, sitten on tässäkin tämmönen johto. Sitten mun kone on HP:n joku pöytätietokone. Tätä mä en muista. Niin, ja tuossa on näissä siili tommonen. Se katsoo aina kun mä pelaan tolleen Scrapeista tosta. Joo, tässä on tuoli ton päällä ja sit tässä on tää mun tuoli, missä mä istun. Tää ei oo mikään kyllä ihmeellinen. Toi on pikkusen. Tää ei oo niinku rikkikään. Tää on ollut tää oli meidän vanhassakin kodissa, niin aika pitkään on ollut. Tässä on mun läppäri, se on tuolla alhaalla, mä en nyt tästä ottakaa. Tässä on vanhat kulkeet, nää ei edes toimi, koska on mikkiä. Mulla on niinku, niin, joo. Eli tässä on tää kone, mä voin näyttää tarkemmin. Täällä on vähän mun vanhaa videoita sitten. Me täältä ehkä katsotaan sitten, jos ootko mä avaan tänne. Täältä sitten katsotaan näitä vanhoja videoita. Joo. Tuolla. Ei kirjan. Nice. Mut niinku tästä niinku toimii se aina silleen. Tota voi painaa. Ja sitten ei saa mitään sähköiskua. Ja niin. Nää oli jotkut SteelSeriesin kuulokkeet. Joo, siellä näkyy SteelSeriesin logo. Muista.
ihan oikein. Ja tänään tää on niinku kokonaisuudessa. Ja niin. Ja arvatkaa mitä mä juon samalla aina kun mä pelaan. Okei, ei. Joo, tää on tämmönen sitten. Tää on unboxaus ja gaming setup video, että muista painaa tykkäysnappia. Muistakaa painaa tykkäysnappia, jos pidit. Dislikeä, jos et pitänyt. Ja joo. Tilaa kanava ihmeessä, jos haluat saada mulle ensi vuoteen mennessä vaikka tarkoitan 2018, jos mä tein silloin vielä videoita, niin 200 tilaajaa. Joo. Ja joo. Tai sitten siinä kai. Se olisi ensi videoon saakka. Moro!